Ai, tänään mulla on dressage show ja mä vähän jännittää, niin get ready with me. Niin mulla on koulukisat ja pitää valmistautua. Ne siis alkaa 3 ja kello on kohta 1, niin joo. Tällainen paita. Ja sitten of course tällainen pitkä hihainen ratsastuspaita, koska siellä on niin kylmä ja Sitten ratsastushausut. Mä laitan siis tällaiset ihan normaalit. Joo. Mä oon siis mun kaveri täällä, mutta se ei tuu videolle. Omalla lailla te pidätte tälleen vai tälleen? Mä tykkään pitää tälleen. Sitten mennään tekemään mun hiukset. Ja mä just käytiin Herksis ostaa tällainen, koska mä halusin tällainen sinne. Se vaan siis tallilla, missä mä käyn, niin se meidän ratsastusopettaja pitää ne kisat, että se ei ole mikään sellainen. Mä inhoan harjahiuksia. Mä laitan nää sukat nyt, koska me etsitään pompulaa ja me ei löydetty, niin etsitään kohta. Sukat päällä. Mä löysin pompulaan hiuslokka varmaan auttaa, niin. Mä otan korviksen myös pois, koska niin. Sitten tää. Se sitten meni rikki, mutta mä koitan saada sen takas. Kuuma liimasin siihen pinnin ja. Ja. Mä laitan tää mun sinne itse kisoihin, mutta siellä mä pidän paksumpaa takkia ja tämä laitan sitten kun mä menen kisaan. Valmis. Ratsastingat on paikalla ja kaikki valmistaa ja mennään. Jee!